Hyvää huomenta kaikki livelaiset ja muut vierailevat jumpajat. Mun nimi on Ervin. Ervin Bormans taas aamujumpa. Joka arkiaamu 9:ltä pientä jumpa juuri teille. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Meillä on 20 sekka aikaa ja tasan 9:ltä aloitetaan. Tarvitset semmosen 1/4 tilaa. Jos on vielä aikaa mennä terassille tai hetke ulos, ehdottomasti suositan, kun tätä raikas ilma kyllä tekee terää. Mutta hei, kello on nyt tasa 9:ltä. Aloitetaan sillä tavalla. Otetaan lantioleveinen haara-asento, pientä jousto ensiksi. Vähän niin kuin otetaan jousto irti. Ja aloitetaan tutukaavan mukaan tai chi tiistai, se tyhjä käynti harjoituksella. Elikkä kierre rauhallisesti suunnasta toiseen. Polvet vähän joustaa. Kädet menevät rauhallisesti suunnasta toiseen. Ja sitä tehdään noin puoli minuutin verran. Sillä tavalla pystyy rauhallisesti fiilistellä. Mä olen hiljaa. Myös itsekin kuunnellaan täällä. Linnut laulavat aika ahkarasti, kevät tulossa. Ihan rennot liikeet. Loistavaa. Hetki vielä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Annetaan liike loppu itsestään. 9 ja 10. Okei, vähän pientä ravistus. Sitten aloitetaan meidän tämän päivän Qigong-sarja. Ensiksi tehdään pari uutta pieniä liikettä, sitä suurennetaan liikettä, että lopuksi pääsee ihan tekemään kaikenlaista myös askelkyykysarjoja. Mutta hei, ensimmäinen asia nyt. Hyvä. Jousto polvissa, lantio neutraalissa asennossa, eli ei. Täällä, eikä riitä liian taakse, neutraalissa asennossa, olkapäät vähän taakse. Ja ihan semmoisen rento jousto. Laita kädet vatsan päälle, halutaan tai pidennä sivuille. Nyt hengitetään 5 kertaa nenen kautta sisään. Suun kautta ulos. Sisään nenen kautta. Kautta ulos. Sisään nenän kautta. Suun kautta ulos. Sisään nenän kautta. Suun kautta ulos. Hyvä. Sitä aloitetaan. Kädet täällä keskellä. Yhteen ja aloitetaan pieni liike. Hengitään sisään ja mennään sivulla alas. Sisään. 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 Kerran vielä sisään. Nyt toisen suunta keskeltä menen ulos ja aukeen. Kamma nyt on ylhäällä. 1, 2. Hyvä. Olkapää ulkokierre. 3, 4 ja 5. Hyvä. Sitä aloitetaan perusliikin kanssa. Molemmat kädet täällä alhaalla. Otetaan siellä ensiksi pientä joustoaikaa, sitten seis molemmat kädet oma lonkan vieressä, kun hengitään sisään, kädet nousevat ilmaan, löysät ranteet, kun puhaltaan ulos, vajotaan vähän ylös. Ja sisään, ja ylös. Näette myös sivutahais, sisään suoristaa. Liike jatkuu ja suoristaa ja
Ja jos haluat, voit mennä myös varpailla, kun suorista urkotaan. Hyvä. Ja alas. Urkotaan. Alas. Vielä 5 yhdessä rauhassa. Joka kerta mennään, vajotaan vähän syvemmälle. 1. Varpaille. 2. 3. 4. Loistavaa, hyvä. Ja 5. Sitten tehdään rankan kierto. Oikea käsi menee viivan yli. Katse seuraa. Työnnetään alas ja vasen käsi ottaa vastaan. Eli täällä. Häp, kierto. Puhalla ulos. Sisään. Pientä painonsiirto. Jalasta toiseen. Ristikäisliike. Saadaan hyvää keskivartalo, selkäranka. Sisään. Ja alas. Vielä 5. 1. 2. 3. 5. Hyvä. Kädet orava hyppää mun taakse nyt ihana. Siellä voi olla, että näkyy ruudussakin. Luonnossa ollaan. Avataan rinta. Kädet ylös ja sivuun. Yhteen ja alas. Eli se kirja on täällä. Ylös ja sivuun. Yhteen alas. Yhdessä hengitään sisään. Ylös sivulla avaa rintaa. Ja edestäpäin kuvattu ylös sivulla. Taas ranteet löysy. Liike ei loppu sen jälkeen. Ja taas vajotaan. Otetaan ilma keuhkuihin. Ilma sisään. Vaihta, vain 4, 5 ja taas ylös 6, 7, 8, 9, 10 vajo alas. Nyt jatketaan sieltä. Oikea käsi ilmaan, vasen käsi viereen. Mennään kyykyn kautta. Mieti pallo pumpus maahan, pumpu toisella kädessä, ota vastaan. Tasapainoliike, tasapaino kehittävä liike. Ylös voisi pitää, tarvitaan ukovarvas maahan. Kurkotaan vastakkaiselle kädelle eteenpäin, saa hyvää venytysaikaa. Ja nyt sama hengitysrytmillä aina mennään. Sisään ja ulos, hidasta. Sisään. Ulos, loistava. Sisään, jos on. Pysyt hyvin pystyssä, voit irrottaa jalka ja pysy hetken. Loistavaa. Haasta itse, kurkota eteenpäin. Yes. Ja 5 vielä. Kyykyn kautta. 1.
täällä jatketaan nyt niin, että kädet kämmenet päällekkäin nousevat ylös pään yläpuolelle, sitten käänny kamanet vastakäin, sieltä pikkurilla johtaa alas, siipien avaus ylös, käänny alas. Vähän kuin olisit vedessä ja uisit taivaan asti. Tämä oli vasta ensimmäinen askel, tehdään sitä, harjoitellaan tämä liike. Rata, loista sisään, kurkota mennä varpaille, avaa siipiä ja vajo alas. Sisään, käänny ja vajo alas. Viisi vielä sisään, käänny, vajo ja kaksi. Vajo. Ja neljä. Ja viimeinen. Viisi. Avataan, pysytään täällä. Nyt kämmenet taas löysä. Mä näytän, mä olin täällä ensiksi kämmenet löysä. Nyt tehdään rauhallinen askelkyky eteen. Vasen polvi ilman ensiksi vähän tasapäin. Astu eteenpäin silloin, kun tehdään askelkyky. Kädet yhteen. Taakse. Sitten vuorotella. Oikea jalka eteen. Taakse. Eteen vasen. Vaivaan. Tekee hyvää lonkan koukistajille. Noin. Tehdään vielä viisi. Yksi, yhteen. Kaksi. Hyvältä näyttää. Kolme. Neljä. Ja viimeinen. Viisi. Hyvä. Sitten jatketaan tällä tavalla. Voi olla ne olkapäät on vähän tuntu, voi vitsi, jotain on tehty. Otetaan vielä siellä yksi sellaisen mukava liike mukaan. Oikea käsi sivuun, vasen käsi eteen. Se on usein suosittu, kun täältä näkyvään tämä kuitenkin itsepuolustushistoriakin täällä. Oikea käsi kädellä aloitetaan. Kämmen käänty kohti kasvoa, se tulee lähellä. Työntää eteenpäin. Samalla vasen käsi menee sivuun. Se näytät tällä tavalla. Eteen. Ja nyt mulla on täällä 9 kulman aste. Aloita siellä. Nyt käänny. Kasvo kohti. Työnty. Kun työntö on lähes eteen, sitä siirtyy. Samalla saadaan keskivartalo kierto. Ja mennään eteen. Otetaan jousto mukaan. Jousta. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Ja lopuksi tehdään voimarengas. Kädet aika lähellä toisenne. Vajo vähän alas, tukeva asento. Olkapäät on alhaalla, leuka vähän rintaa. Hengitään 10 kertaa rauhallisesti. Nenän kautta sisään. Siellä tulee kohta taas orava. Katso, mun jalke on välistä. Missä se menee? Sieltä se juoksi jo. Sisään. Ja ulos. Jos tuntuu, että olkapäät haputtaa, voi laittaa ne myös vain viereen. Näin. Se ei ole niin voimakas tai näin täällä vatsan kohdalla. Täältä saa semmoisen tosi lämpimän fiiliksen. Sisään. Kyynärpäät on myös löysä. Eikö se aika pyöriä, jos näytän näin? Kolme vielä. Kaksi. Yksi. Arvaa, mitä nyt irrottaa. Ja nyt vielä hetken viimeinen. 10 sekuntia. Tyhjä käynti sieltä, missä aloitettiin. Hyvä.
ota lantiosta vielä kiinni pari kertaa myös. Lantion kierto. Raavistella hyvin jalkoja. Sitten saa vähän ääntä. Arva mitä? Jumpa oli tässä. Kiva, että juuri sinä olit mukana tänään. Ei muut kuin ihana päivä jatko teille.